päällyssä on Selina, tuun tuolta Seinon ammattikorkeakoulusta, toimin siellä tutkimuspäällikkönä. Ja tässä on sitten... Joo, hyvää iltapäivää. Olen Jaana Ratkonen ja se on pistä myös tämmöinen duo-esitys. Mä toimin Seinon korkeakoulun kirjastossa informaatikkona ja olen tässä hankkeessa sitten mukana projektikoordinaattori. Joo, eli me ollaan siis tultu kertomaan avoimesta ja tieteestä, miten se esiintyy meillä ammattikorkeakoulussa. Ja mä ajattelin, että mä ensin kerron muutamalla sanalla tutkimustoiminnasta, mitä me tehdään AMKEissa. Eli me kutsutaan sitä tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminnaksi, eli TKI-toiminnaksi. Ja ehkä valtakunnan tasolla tämä meidän kokonaisvolyymi ei ole kauhean suuri, mutta yksittäiselle ammattikorkeakoululle TKI-toiminnalla on hyvinkin suuri merkitys. Eli jopa noin 1/5 ulkopuolisesta tulorahoituksesta voi tulla TKI-toiminnasta. Ja tämä TKI-toiminta myös sitoo hyvin suurta osaa henkilökuntaa. Esimerkiksi meillä Seinon ammattikorkeakoulussa yli 1/2 henkilöstöstä osallistuu TKI-toimintaan. Ei tietenkään täyspäiväisesti, vaan ehkä jollain tietyllä prosenttiosuudella. Ja ammattikorkeakoulujen projektit, ne on hyvin erityyppisiä, mutta käytännössä niitä on yhteensä tuhansia, jos ajatellaan kaikkien AMKien projekteja. Jotkut projektit on hyvin lyhyitä ja pieniä, mutta jotkut projektit on sitten semmoisia, jotka kestää useita vuosia ja ne sitoo vaikka sitten niin kuin useampia ihmisiä. Päärahoittajia meillä on esimerkiksi noi ELY-keskukset ja maakuntaliitot. Ja yli 1/2 itse asiassa meidän ulkopuolisesta TKI-rahoituksesta tuleekin näistä rakennerahastoista, eli EAKR-rahoista ja TSR-rahoista. Sen ohella merkittäviä rahoittajia on ministeriöt, TEKES, EU, eli suoraan Brysselistä tuleva raha, esimerkiksi Horisontti 2020 ja sitten Interreg-rahoitukset. Ja sitten tietenkin yritykset ja kunnat osallistuu tähän meidän TKI-työhön rahoittajina. Tärkeitä yhteistyökumppaneita ammattikorkeakoululle on elinkeinoelämä ja etenkin sitten pienet ja keskisuuret yritykset. Ja tämä meidän TKI-työ vastaa yleensä yhteistyökumppaneiden tarpeisiin. Ja suurin osa työstä, mitä me tehdään, on joko kehittämishankkeita tai soveltavaa tutkimusta. Ja perustutkimusta on vaan sitten ihan muutama prosentti siitä meidän TKI-työstä. Aika usein TKI tuottaa ihan konkreettisia tuloksia. Eli me tehdään yrityksille vaikka jotain erilaisia mittauksia tai analyysejä tai autetaan yrityksiä kehittämään prototyyppejä tai vastaavia. Ja tämä meidän TKI-toiminta on melko innovatiivista. Ja jos ajatellaan viimeisiä vuosia, niin muutamassa vuodessa AMKEissa on syntynyt satoja semmoisia ideoita, jotka on lähtenyt kaupallistamispolulle. Ja voidaan kaiken kaikkiaan sanoa, että ammattikorkeakoulut edistää oman alueen kehittymistä ja hyvinvointia. Ja tärkeänä voimavarana meillä siinä on myös opiskelijat, jotka osallistuu tähän TKI-työhön monin eri tavoin. Mennään tähän ATT-asiaan. Tässä on teille tuttu kuva. Eli tässähän on kuvattu tämä ATT-toimintakulttuurin kypsyystason kokonaiskuva. Ja en voi muuta kuin tunnustaa, että toistaiseksi ammattikorkeakoulut on melkoisesti takamatkalla. Eli suurin osa AMKEista on vielä tällä tasolla 1. Ainoastaan 8 ammattikorkeakoulua on noussut tuolle tasolle 2. Mutta ammattikorkeakoululle tämä ATT on hyvin tuore asia. Ja siitä on alettu puhua vasta ihan viimeisen vuoden aikana.
mutta kehitys tässä on nyt kyllä niin kuin todella nopeeta. Ja esimerkiksi SEAMin tavoitteena on nyt vuoteen 2020 mennessä päästä kohoamaan tuolle kypsystasolle numero 4. Ja se on varmasti kova haaste, mutta en mä usko, että se ihan mahdotonkaan on. Ja mä luulen, että muilla ammattikorkeakouluilla on hyvin vastaavanlaisia ajatuksia. Ja me ollaan edistetty tätä ATT-tuntemusta nyt tämmöisen yhteisen hankkeen avulla, jonka nimi on siis avoimuuden lisääminen korkeakoulujen käyttäjälähtöisessä innovaatioekosysteemissä. Ja mä toimin sen hankkeen projektipäällikkönä ja Jaana on tosiaan projektikoordinaattori. Ja tämä hanke on semmoinen, jota siis Seinäjoen ammattikorkeakoulu koordinoi, mutta kaikki ammattikorkeakoulut on siihen sitoutunut mukaan. Ja myös Arene eli rehtoreiden neuvosto on tässä toteutuksessa hyvin tiiviisti mukana. Tämä hanke jakautuu kolmeen työpakettiin, eli tuolla sinisillä palluroilla kuvataan tulosten parempaa hyödyntämistä. Sitten nuo vihreät pallurat kuvaa julkaisujen ja tutkimusdatojen avaamista. Ja keltaisella palluroilla on sitten ATT-kulttuurin ja osaamisen vahvistaminen. Ja me käydään nyt tässä esityksessä nämä kaikki osa-alueet läpi. Kuten äsken jo sanoin, niin toistaiseksi tämä ATT-tuntemus ja osaaminen on meillä AMKEissa melko vähäistä. Mutta me ollaan nyt esimerkiksi valmistelemassa yhteisiä ATT-linjauksia. Ja meidän on tarkoitus tehdä ohjeistukset, miten esimerkiksi julkaisupolitiikkaa tai datapolitiikkaa voidaan toteuttaa AMKEissa. Ja tämän ohella me sitten myös mietitään, miten tuloksia saadaan paremmin hyödynnettyä. Yksi tärkeä osa tässä ATT-kulttuurin edistämisessä on tietenkin tämä koulutus. Ja me ollaan integroimassa ATT-koulutusta tämmöiseen valtakunnalliseen TKI-osaajavalmennukseen. Eli tämä TKI-osaajavalmennus on suunnattu kaikille ammattikorkeakoulujen TKI-henkilöstölle ja sen tavoitteena on kehittää henkilöstön TKI-osaamista eri osa-alueilla. Ja mä ainakin näkisin, että tämä ryhmä on erittäin tärkeä, että jos heille saadaan tietoa tästä ATT:stä, niin tavallaan sitten niin kun tämä asia lähtee ruokkimaan itse itseään ja päästään sitten niin kun oikeasti käytäntöön ja viemään näitä asioita sitten toimintaan. Ja me ollaan tietenkin myös mainostettu ammattikorkeakoulujen sisällä tätä tämänhetkistä ATT-osaajakoulutusta. Ja mä luulen, että enenemässä väärin meillä on myös ammattikorkeakoulujen edustajia mukana täällä paikan päällä ja etenkin sitten nettiyhteyden välityksellä. Joo, siirrytään seuraavaksi sitten tuonne julkaisutoiminnan puolelle. Eli tuossa nyt Selina sanoi, että tämä ATT-kulttuuri on meillä AMKEissa vielä aika nuorta. Voi sanoa, että tuossa julkaisutoiminnan puolella meillä on jo tehty tämän asian eteen töitä vähän pidemmänkin aikaa. Ja se ehkä näkyi myös tuossa toimintatason kypsyyskulttuurin arvioinnissa sillä tavalla, että niissä kohdissa, missä arvioitiin julkaisutoimintaa, niin ammattikorkeakoulu sai parhaimpia pisteitä, tai siis parhaita pisteitä niin kuin omassa kategoriassaan. Mitä sitten tulee tuonne tutkimusaineiston hallintaan ja datan avaamiseen, niin siinä suhteessa me ollaan sitten ihan siellä alkuvaiheessa. Ja katsotaan tässä nyt sitten seuraavassa vähän tarkemmin julkaisutoimintaa.
Eli ajateltiin, että tässä voisi olla nyt tarpeen hiukan tarkastella sitä, että minkälaista ammattikorkeakoulujen julkaisutoiminta on sekä määrältään että sitten myös rakenteeltaan. Ja tuosta kuviosta nyt voidaan havaita, että vuodesta 2010 vuoteen 2014 julkaisujen määrä on kasvanut, eli se on enemmän kuin kaksinkertaistunut, ollen sitten 7196 julkaisua tuolla vuonna 2014. No, jos ajatellaan tätä yliopistoihin verrattuna, niin voidaan tietysti todeta, että meidän julkaisujen määrä on sangen vähäinen, kun se tuolla yliopistosektorilla vuositasolla liikkuu siellä 35-37 000 julkaisussa. Mutta tietysti myös sitten tämä meidän toiminnan tavoitteet ja tutkimustoiminnan rakennekin on hieman erilainen ja henkilöstön määräkin on vähäisempi. No sitten jos katsotaan tuota julkaisutyyppien rakennetta, lähdetään vaikka tuolta vasemmasta reunasta, tuosta vaaleamman sinisestä palkista, joka kuvaa vertaisarvioituja tieteellisiä tutkimusartikkeleita, niin huomataan, että niiden määrä on tuossa vuosien mittaan pysynyt aika lailla samansuuruisena. Ehkä siellä nyt hienoista nousua on, koska tuo vuosi 2014 oli vuosi, jolloin niitä ilmestyi kaikkein eniten tällä tarkasteluajanjaksolla. Oranssi palkki kuvaa vertaisarvioimattomia tieteellisiä artikkeleita ja myös niiden määrä on säilynyt suhteellisen tasaisena. Siellä on tämmöinen pieni harmaa piirro tuossa oranssin jälkeen ja se sitten puolestaan kuvaa tieteellistä kirjallisuutta. Ja tuosta nyt voidaan huomata, että väri, joka on siellä kasvanut eniten, on tuo keltainen. Ja siihen ryhmään kuuluu suurelle ammattiyleisölle suunnattu julkaisutoiminta. Ja sitten tuo tummemman sininen palkki sen jälkeen on suurelle yleisölle suunnattuja julkaisuja. Ja tässähän se kasvu on tietysti ollut suurinta ja se on tietysti ihan ymmärrettävää, koska ammattikorkeakoulut tavoittelee sitä ammatillista käyttäjäkuntaa ja me julkaistaan paljon ammatillisissa julkaisukanavissa. Kasvua on tapahtunut myös tuolla vihreällä puolella, eli siellä on taiteellista ja taideteollista julkaisutoimintaa ja sitten samoin myös tuolla viimeisessä palkissa, eli siellä on noita AV-aineistoja. Siellä välissä on sitten tämmöinen patentteja koskeva julkaisutoimintaa kuvaava palkki ja se nyt on tuollainen pieni viiru kanssa tuolla kaiken muun julkaisutoiminnan seassa. No jos sitten ajatellaan avointa tiedettä ja tutkimusta, niin tässähän nyt sitten voidaan tietysti kysyä, että koskeeko tämä avoin tiede ja tutkimus kaikkia näitä julkaisutyyppejä. Että jos sitä oikein kirjaimellisesti lukee, niin voisi ajatella, että se koskee vain tätä tämmöistä tutkimusjulkaisupuolta. Ja tavallaan sille sektorille meillähän on olemassa jo hyviä toimintamalleja ja käytäntöjä, joilla saadaan sitten sitä avattua julkiseksi. Mutta sitten kun tullaan tuonne ammatilliselle suurelle yleisölle suunnattuihin julkaisukanaviin, niin toki siellä on mukana paljon semmoista, mitä julkaistaan ammattikorkeakoulujen omissa julkaisusarjoissa ja muissa julkaisukanavissa. Mutta sitten siellä on erittäin heterogeeninen sekalainen joukko kaikkia muita julkaisukanavia, joiden avoimuuden politiikat on täysin selvittämättä. Ja nyt tässä voisi miettiä, että lähdetäänkö selvittämään myös niitä. Siinä on aika paljon urakkaa. No, tuossa seuraavaksi vähän tämmöistä historiallistakin katsausta, eli tämän avoimen julkaisutoiminnan taustaa ammattikorkeakouluista. Itse asiassa jo 10 vuotta sitten meillä oli ensimmäinen OA-hanke. Eli
Open Access-toimien edistäminen ammattikorkeakouluissa vuonna 2006. Ja kun tuossa aamupäivällä nyt oli vähän semmoista vitsailua siitä, että ne hankkeethan nyt ei johda yhtään minkään tuloksiin, niin tuo hanke kuitenkin oli sillä tavalla tuloksellinen, että siinä syntyi meidän Teseus-niminen julkaisuarkisto, ammattikorkeakoulujen yhteinen julkaisuarkisto, joka sitten pilotoinnin kautta, tämä pilotointikin oli tuossa vähän semmoinen huono sana, mutta pilotoinnin kautta mentiin sitten tuotantokäyttöön tuossa parin vuoden aikana vuosina 2008-2010. Ja tämän hankkeen puitteissa syntyi sitten myös ammattikorkeakoulun yhteinen Open Access-verkkolehti ensimmäiseltä nimeltään osaaja.net ja nykyään ilmestyy sitten nimellä AMK-lehti UAS Journal. Tuossa Teseuksen käyttöönoton yhteydessä voidaan mainita vielä tuo Creative Commons-lisenssien käyttöönotto, että siinä tehtiin silloin sitten jo aika uraa uurtavaa työtä noiden lisenssien käyttöönottamisessa tuossa opinnäytetöiden tallennuksen yhteydessä. Ja vuonna 2009 Arene antoi suosituksen avointen julkaisukanavien käytöstä ja suositteli myös ammattikorkeakouluille rinnakkaistallentamisen aloittamista. Miltä näyttää sitten nykytila avoimen julkaisemisen osalta? Eli Teseus on ollut menestystarina, näin voi ehkä sanoa, että meillä on siinä hyvin yhtenäiset käytännöt ja 95 000 julkaisua siellä tällä hetkellä on ja ihan hiljattain ylittyi 20 miljoonan latauksen raja. Tuossa oli myös äsken puhetta siitä, että Esa-Pekka kertoi, että ladataan myös paljon ulkomailta. Ja meillä Seamissakin taitaa olla yksi opinnäytetyö, joka on saavuttanut jotain 100 000 luokkaa olevan latausmäärän. Teseushan on profiloitunut aika vahvasti nimenomaan opinnäytetyöiden julkaisuarkistoksi. Eli siltä osin meillä on asiat hyvin. Toki myös suurin osa ammattikorkeakouluista käyttää Teseusta sitten myös omien julkaisujen tai henkilökunnan julkaisujen julkaisukanavana. Eli omien julkaisusarjojen tallennuspaikkana lähinnä, mutta myös tallennetaan jonkin verran muita julkaisuja. Sen sijaan tuo rinnakkaistallentaminen, mille mandaatti annettiin vuonna 2009, niin on lähtenyt hitaasti käyntiin ja nyt me toivotaan, että tämä toinen avoimen julkaisemisen aalto sitten toisi tähän korjauksen ja ollaan ryhdytty sitten tämän asian eteen jo tekemäänkin töitä. Muun muassa niin, että Teseusta kehitetään nyt sitten parhaillaan niin sellaiseksi, että se paremmin sopisi tähän rinnakkaistallennuksen tarpeisiin ja ylipäätään Teseusta pyritään kehittämään niin, että se paremmin sitten toisi esille myös tätä muuta julkaisutoimintaa. Ja niitä olisi sieltä sitten helpompi etsiä tuota ammattikorkeakoulun henkilöstön julkaisutuotoksia. No, pitkäaikaissäilytys on semmoinen haave ja liittyy nyt lähinnä noihin opinnäytetöihin. Ja toiveena kaikesta avoimuudesta huolimatta on myös tämmöinen Teseuksen suljettu osasto. Eli tämä ehkä voidaan ajatella niin, että ei voi olla mitään avointa, jos ei ole jotain suljettuakin. Ja tämä nyt liittyy lähinnä siihen, että me toivottaisiin, että me saataisiin meidän opinnäytetöille vain niin sanotusti yksi prosessi. Eli niin, että kaikki salaisetkin opinnäytetyöt voitaisiin jonain päivä tallentaa Teseukseen. Vaikka nyt sitten tuonne suljetulle osastolle ja sitä kautta sitten siirtää jossain vaiheessa pitkäaikaissäilytykseen. Okei, eli jatketaan näistä tuloksista ja niiden tehokkaammasta hyödyntämisestä. Ja tosiaan sehän on aika valitettavaa, että kaikki hanketulokset ei aina päädy tehokkaasti käytäntöön, vaan siinä on paljon
paljon parantamisen varaa ja hankkeessa on hyvin paljon potentiaalia, mitä ehkä sitten ei osata niin tarkkaan aina ajatellakaan. Ja me ollaan huomattu, että myöskään aina niin kun, yritysten tarve ja meidän tulokset ei aina niin kun ihan kohtaa. Eli aika monta kertaa projekteista ja hankkeista syntyy satasivuisia loppuraportteja ja yritykset ei ehkä kuitenkaan jaksa niitä raportteja lukea. Niillä ei ole kerta kaikkiaan aikaa, jos on pieni henkilöstöresurssit ja aina on yrittäjällä kiire. Ja sen takia me ollaan sitten yritetty miettiä vähän erilaisempia esitystapoja, semmosia, mitkä olisi niin kuin nopeasti ja helposti otettavissa haltuun. Esimerkiksi hankkeiden tuloksia voidaan esittää sarjakuvan muodossa tai voidaan kehittää digitaalista tarinankerrontaa, julkaista vaikka keittokirja tai ihan mielikuvitus on vaan rajana. Esimerkiksi AMKien henkilökunta voi mennä yrityksiin ja siellä sitten kertoa suoraan ammattikorkeakoulujen viimeisimmistä tutkimustuloksista. Ja tähän hankkeeseen myös kuuluu näiden tutkimusympäristöjen tutuksi tekeminen. Ja me ollaankin sitten tehty tämmöinen tekoi-ympäristö- ja infraselvitys. Eli me ollaan kysytty kaikilta ammattikorkeakoululta, minkälaisia TKI-ympäristöjä ja infrastruktuureja niillä on. Ja me saatiin yhteensä 204 vastausta. Nämä TKI-ympäristöt on ehkä enemmän semmoisia aineettomampia paikkoja, missä on ehkä osaamista ja sieltä saa palvelua, tietoa. Ja infrat on sitten tämmöisiä tyypillisempiä kovia paikkoja, missä on esimerkiksi koneita ja laitteita. Ja me haluttiin sitten selvittää, että minkälaisia avoimuuden politiikoita näissä ympäristöissä ja infroissa on. Ja valitettavasti tämä nyt taitaa aika heikosti näkyä, mutta 40% näistä ympäristöistä ja infroista tarjoaa avointa käyttöä tutkimustarkoitukseen ja sen ohella maksullista palvelutoimintaa. Mutta sitten toisaalta 18% näistä ympäristöistä on semmoisia, jotka on vaan organisaation sisäisessä käytössä. Eli havaittiin, että potentiaalia olisi hyödyntää näitä ympäristöjä ja infroja entistä avoimemmin. Ja sitten me haluttiin kanssa vähän selvittää, että miten näissä tehdyt tutkimustulokset, kuinka avoimia ne on. Ja tämä kuvio nyt osoittaa aika hyvin tämän vähän ehkä sekavahkonkin tilanteen. Eli saatiin selville, että ei ole oikein paljon tällaisia yhteisiä käytänteitä eikä yhteisiä toimintatapoja. Ja varmasti tämä on sitten asia, mitä pitää myös kehittää edelleen. Sitten me haluttiin vielä selvittää tämän tuotetun datan avoimuutta. Eli tämä data voi olla näissä ympäristöissä kertynyttä informaatiota, esimerkiksi mittaustuloksia, analyysitulokseja, haastatteluaineita, ruokapäiväkirjoja, ihan mitä tahansa kaikenlaista. Ja huomattiin tässäkin, että suurin osa eli 28% näistä ympäristöistä ja infroista ilmoitti, että datan saatavuuteen ei ole yhteisiä ohjeistuksia. Ja 22% kertoi, että data ei ole yleisesti saatavilla ollenkaan. Ja ainoastaan 4% kertoi, että tämä tutkimusdata on avoimesti saatavana. Eli se on todella vähän. Ja varmasti tietoisuutta on nyt sitten tärkeintä nostaa. Ajateltiin tässä loppupuolella sitten vielä esitellä, että mitä meillä nyt siellä ammattikorkeakoulussa on tehty ihan käytännön toimenpiteiden tasolla. Ja tietysti tämä ATT alkaa sieltä toimintakulttuurista ja nyt sitten viimeisimmän strategian päivityksen yhteydessä niin
olemme sitten siinä huomioineet myös tämän asian, eli strategiatasolle tulee nyt sitten, en muista nyt tarkasti sanamuotoa, mutta sen tyyppistä lauselmaa, että avoin tiede ja tutkimus, että se sitoutuu avoimen tieteen ja tutkimuksen toteuttamiseen ja avoimen tieteen ja tutkimuksen osaamisen vahvistamiseen. Ja tämän lisäksi sitten on tehty, rehtori on tehnyt rinnakkaistallennamispäätöksen, eli nyt vielä toinen kerta ja vielä organisaatiotasoisesti, joka velvoittaa meitä nyt sitten rinnakkaistallentamaan kaikki tutkimusartikkelit tämän vuoden alusta lähtien. Ja me ollaan tähän nyt kehitetty toimintamalli, niin meillä on siihen ohjeistus laadittu. Ja tämä meidän toimintamalli tässä rinnakkaistallentamisessa on hyvin tämmöinen kirjastokeskeinen. Eli tässä tavallaan on ammattikorkeakouluissa ja yliopistoissa kahta eri toimintamallia. Eli toinen on se, että se on tutkijan omalla vastuulla se rinnakkaistallentaminen, ja toinen on se, että sitten kirjastossa hoidetaan mahdollisimman pitkälle tämä asia. Ja me valittiin sitten tämä jälkimmäinen tie, eli nyt kirjoittajan tarvitsee julkaisutietojen ilmoittamisen yhteydessä toimittaa meille julkaisunsa PDF-muodossa, ja me sitten kirjastossa hoidetaan tallennuslupien tarkistus ja itse varsinainen tallentaminen teseukseen. Ja toivotaan, että tämä nyt sitten saa aikaan uuden rinnakkaistallentamisen aloittamisen Seamkissa, ja toivottavasti sitten muutkin ammattikorkeakoulut ryhtyvät samaan toimeen. Seamkin oman julkaisusarjan osalta voidaan todeta, että niitä on avoimesti ollut saatavina verkossa jo vuodesta 2006 lähtien, ja sitten varmaan noin 5-6 vuotta sitten teemme jo sellaisen päätöksen, että kaikki julkaisusarjan julkaisut julkaistaan vain elektronisessa muodossa ja vapaasti verkossa. Meillä ei enää oikeastaan, nyt ihan poikkeustapauksia ole, niin tuoteta sitten painettuja julkaisuja lainkaan. Kaiken kaikkiaan voi sanoa, että nyt kun tässä hankkeessa on ollut mukana ja keskustellut eri ihmisten kanssa, ammattikorkeakoulun toimijoiden kanssa sekä kirjastoihmisten että muiden toimijoiden kanssa, niin kyllä ehkä on aistittavissa kyllä semmoinen kehittämisinto. Eli ollaan kyllä niin kuin tähän asiaan sitoutuneita, ja meillä on jo aika hyvää pohjaakin olemassa tuon Teseuksen kautta. Eli niin kuin kansalliskirjaston palvelupäällikkö Arja Tuulinimme sanoi, niin että teidän ei tarvitse aloittaa ihan alusta, kun teillä on jo alusta. Eli se meillä onneksi on. Mutta sitten tuolla datanhallinnan puolella on paljon tehtävää. Ja esimerkiksi me ollaan valmistelemassa Seamkissa sitten tuota datapolitiikkaa parhaillaan, että saataisiin sitten sitäkin puolta hoidettua. Eli kovasti on työtä tehtävänä, mutta innolla tätä teemme, ja toivotaan, että tästä ei tule epäonnistunut projekti. Ja ehkä tuohon nyt on pakko kommentoida tähän projekti- ja hankeasiaan sillä tavalla, että ehkä me voidaan ajatella niin, että nämä hankkeet ja projektit täällä julkisen hallinnon puolella on niitä startuppeja, eli nehän mahdollistaa meille sen, että me voidaan kokeilla jotakin uutta. Ja jos startupeillakin on lupa epäonnistua, niin kai sitten näillä hankkeilla ja projekteillakin on lupa epäonnistua, vaikka ei nyt sitä todellakaan lähdetä hakemaan. Eli sitten varmaan sanomme kiitos ja otamme vastaan mahdollisia kommentteja ja kysymyksiä. Kiitoksia. Sami tosiaan säikäytti kaikki hankkeelliset aamulla perinpohjaisesti, mutta hyvä varmaan olennaista siinä on myöskin tämä kehittämisinto, että siinä mielessä, että ei se startup yhtään sen paremmin etene kuin hankekaan, jos ei ole kehittämisintoa. Olisiko täällä yleisön joukosta kysymyksiä ammattikorkeakoulun tiedon ja datan avaamiseen liittyen?
Joo, kiitos mielenkiintoisesta esityksestä. Liikistä näitä ihan. Kysyisin vaan tuosta tallennuksesta, rinnakkaistallennuksesta, että olette ilmeisesti resurssoineet siihen jonkun määrän henkilöitä työvuosia. Joo, no nyt se on aika lailla alusta. En mäkään suoraan sanoen tiedä, mitä tässä nyt varsinaisesti tuleman pitää, mutta kyllä se on otettu huomioon. Ja meillä on tällä hetkelläkin kirjaston henkilökunnalla ehkä meillä menee henkilötyövuosi siihen, että hoidetaan julkaisutoimintaan liittyviä asioita. Ja koska me halutaan, että avoin tiede ja tutkimus etenee, niin me myös resurssoidaan tähän. Koska tuosta sitten seuraa jatkokysymystä, kun se lähtee sitten hyvin käyntiin ja huomaa ne käyttöt, että tämähän on fiksua, että nämä löytyy täältä, niin oletteko varautunut takautuvaan rinnakkaistallennukseen? No toi äsken mainittu sekä Areenen että meidän oman rehtorin päätös kyllä niin kun suositteli myös takautuvaa tallennusta, mutta emme ole nyt siitä sitten tehneet vielä päätöstä, että lähdemmekö siihen. Olisiko muita kysymyksiä täällä? Itselleni mulle tuli mieleen, kun kerroit tästä Teseuksen menestystarinasta ja opinnäytetyöstä, jota on ladattu, oliko se yli 100 000 kertaa, niin toi on ihan huikea menestys. Tuollaisesta asiasta niin kun pitäisi tehdä se Hesarin etusivun juttu, että myöskin nostaa sitä häntää pystyyn rohkeammin, koska vaikka mäkin olen näissä avoimen tieteen kuvioissa pyörinyt ja Teseuksesta kuullut, niin ei tämän tyyppinen tarina ollut mun korviin kantautunut, että sillä myöskin voi motivoida varmaan siihen avaamiseen taas niitä tutkijoita ja opinnäytetyöiden tekijöitä. Joo, tässä oli kyseessä meidän kansainvälinen opiskelija, en nyt ihan varmasti muista mistä maasta, mutta Pakistan tai jotain sen tyyppistä, ja siellä sitten ehkä kohdeyleisö on suurempi kuin täällä Suomessa, eli sitäkin kautta jo sitten saavutetaan enemmän niitä latauksia.